Moi, kun sä mietit grillin puhdistamista, niin unohda kaikki vanhat teräsharjalla hinkkaamiset. Nyt katsotaan, miten se onnistuu paljon helpommin. Kun grilli näyttää tältä, se on unohtunut putsata tai muuten, että siinä on kertynyt paljon tällaista grillausjäännöstä, niin katsotaan kohta, että miten me saadaan se todella helposti puhtaaksi. Kaikki mitä me tähän grillin puhdistukseen tarvitaan on tässä esillä. Eli astia, mihinkä laitetaan vettä, sitten tällainen teräksestä tehty harja, tai tämä oikeastaan harjataan tällainen terässieni, ja sitten ihan vettä. Ja nythän ennen kuin aloitetaan, niin meidän tarvii laittaa grilli päälle. Ja sitten odotetaan, että grilli lämpenee ja sitten jatketaan puhdistamista. Nyt ollaan päästy siihen vaiheeseen, että grilli on tarpeeksi lämmin ja sitten vaan aletaan putsaamaan. Eli ensin otetaan täältä vesi. Kaadetaan tähän astiaan. Sitten on hyvä käyttää tällaista patakinnasta, ettei polta kättä siinä hommassa. Sitten vaan aletaan putsaamaan. Todella helppoa ja nopeaa. Grillauspinnat puhtaat. Tietenkin tuonne väleihin jää, mutta se ei haittaa mitään grillausta. Näin nopeasti ja helposti homma toimii. Kiitos kun katsoit.